No niin, tervepä terve ja ruvetaanpa katsomaan tätä. Mitähän tää nyt muistaakseni teki? Piiruavalle 30 € oli tämä kauppakassi. Ja Lidlistä ja Prismasta on tuotteita. Aloitetaan tällä isolla Tastinon Lidlin tuolla paahtoleivällä. Sitten Viskaalin 10% nautajauhelihaa. Siitä minä teen tänään vielä evään. Sitten vakioiden vakio City Colaa. Maitojuomaa kahvisekkaa. Sitten kurkkua 1. Tillitonni kalaa 1. Sitten mennään vähän höpö osastolle taas. Niin, meetwurstipizzoja on 2 kappaletta. Ja sitten perunasalaattia, kotimaista versio. Ja sitten otin pizzakuutioita. Ne oli tarjouksessa tuossa Prismassa niin €19 paketti. Sitten oli. Täällä on pussissa tämmönen vähän isompi laatikko. Ne ei yleensä näitä kovin hirviästi osta, mutta nyt kun oli -30%, niin Saarioisten lasagnea. Niin no joo, tässähän onkin. No tässähän minulla on eväs pariksi päin. 3 päin. Mun tarvittu jauhelihaa vielä. Tai nyt vuosta. No. Olipa miten hyvänsä. Sitten vähän liitännäinen. Mulla on tässä niin Lidlistä pussukka, niin tässä on vähän nyt semmonen juttu, että tässä on ensinnäkin juustoa, näitä vakiopaloja. 1 paketti. Sitten on tämmöstä makkaraa. Tää oli tarjouksessa, mitä tää oli, 3,70. Otin tuommoisen 1. Ja tää liittyy tulevaan videoon sitten. Nyt se jää sitten nähtäväksi. Sitten mulla on täällä niin ihan 2 kappaletta niin kotimaisia tomaatteja. Nekin liittyy siihen videoon sitten. Mutta siinäpä oli kauppakassi hyvin pitkälle. Mietin, että panko minä nyt mihin nämä. Pannaan tuohon nyt. Ja harvoin noita ostan noita tomaatteja. Niin. Ai. Joo, niin semmonen systeemi oli. Kauppakassi nyt ja tosiaan niin mä on tässä nyt tuossa yhdessä ryhmässä jo on puhunutkin tuosta, että laitan jossakin vaiheessa teen. Mutta nyt tuli vähän suunnitelmia muutoksia, niin eihän sitä tiedä, vaikka se tulisi Chef Membersin haaste tuossa samalla. Vähän niinku 2 asiaa yhdistää, mutta se jääpi nähtäväksi. Niin onhan mulla täällä sitten niin kassillinen lääkkeitä. Mutta joo. Mitäpäs tässä? Eipä tässä nyt sen kummempia oo. Lähdetään suihkuun ja ruvetaan miettimään sitä ruokahommaa tässä. Joo, kyllä. Mutta joo. Kiitos kun katoit ja muistahan tilata kanavia. Se on moro.